Moikka ja tervetuloa. Tänään olisi vuorossa joulukuun 27-tammikuun 2. Ja tässä on tosiaan uusi vuosi ja mä ajattelin käyttää näitä. Täällä erityisesti näitä. Otetaan ne jo tänne talteen, mitä käytetään. Täällä oli vähän tämmösiä eri sinisen sävyjä, mutta se varmaan on ihan ok. Katsotaan. Voidaan tommonenkin mahdollisesti voidaan käyttää. Eihän tossa ollut mitään muuta kuin noi. Joo. Toi pyöreitä, en tiedä. Tää olisi kanssa. Mutta se on vähän niinku mustaa. Oi. Katsotaan. Mä en ole ihan varma, mitä kaikkea tänne lopulta sitten otetaan. Tässä olisi niin kuin tota väriä ja tota vaalean punaista tuolta alhaalta. Mut tossa on noi. Tässä on taas näitä ja tota väriä. Toi nyt ainakin otetaan. Tää on varmaan tonkaa samaa väriä. Katsotaan noita vähän päästä. Täällä. New Year's Day. Stay Magical. Siinä olisi kaikkia eri värejä, mutta mä en tiedä. Mä en varmaan halua noita kaikkia. Täällä. Ei. Täältä näitä lumihiutaleita ja noita timantteja. Sitten katsotaan, mitä täällä oli tuohon kyseiseen teemaan. Otetaan, kun nuo timantitkin on tommosia eri värisiä. Oliks täällä tota Make a little magic today. Meillä on kyllä noita aika paljon. No, katsotaan. Oliks tota tommosta? No, olihan siinä. Joo, ei tarvi ottaa tota. Toi on sama väri. Melkein kuin toi. Siihen vois vaan laittaa jotain päälle. Täällä on sitten lisää näitä. Okei, no niin. Mulla ei ole tänne sivuun mitään. Joten mä voisin laittaa sinne näitä. Laitetaan vaikka toi tonne ylös.
Ja mä jätän tohon vähän tilaa. Tai jos tekis sinne vähän noita näitä lumihiukaleita. Vähän niin kuin no tohon. Otetaan toi pienempi. Vaikka tohon. Tänne alas. Tohon tarvii jonkun kyllä. Jos mä katsotaan miltä se näyttää, jos mä teen tällä Se näkyy kyllä läpi, mutta että näyttääkö se nyt ihan kauhean pahalta. No ei, se on ihan ok. Okei. Okei. Itse asiassa voidaan heittää tommonen timantti siihen ja sitten tässä toisessa oli vähän tämmösiä pienempiä. Niin ottaa, tai ainakin tää yksi tommonen pienempi tonne sekaan kanssa. Noin. New day, new start. Siinä laitetaan tänne, koska vuosi vaihtuu, niin sopii siihen. Laitetaan se vaikka pinossa. Noin. Mutta mä mietin, että haluanko mä yhdistää siihen vaikka tommosen. Joo. Noin. Ei. Noin. Sitten koska täällä on iso, niin tää iso tulee tänne. Mutta nyt mua vähän häiritsee se, että tuolla on kans tämmönen. Mutta ei se haittaa. Laitetaan täällit tänne alas. Vaikka tähän. Ja yhdistetään se tohon. Noin. Sitten, koska täällä on niin paljon tummaa, niin laitetaan tämä tumma sitten tänne. Heitetään se tohon ton toisen viereen. En oo tehnyt tällaista. Ja näitä pyöreitä en yleensä hirveästi välitä käyttää. Tehdään tähän sama. Mä olisin halunnut ton tohon, mut sit tästä tulee tämmönen. Tääkin on vähän niin kuin näin, joten mä laitan se tänne.
Noin. New day. No se nyt ei haittaa. New Year's Day tulee taas tohon. Olisin halunnut ton tonne vielä. Laitetaan kukasta estää. Kaikki on uusia päiviä. Noin. Sitten tuolla tää tumma teksti. Ei mahu tonne. Eikä tonne. No mietin mihin se tulee. Katsotaas viivat tällä hetkellä, mihin ne mahtuu. Joo, noin. Sitten katsotaas. Tänne tarvii laatikon ja tonne. Tonne ja tonne. Meillä ei ole niin paljon laatikoita. Ei se haittaa, jos kaikkialla ei oo. Oliks niin, että muualla ei ollut? Tai itse asiassa siinä oli se, että mietittiin, että otetaanko me jotain. Me voitais sieltä yksi ottaa. Mä ottaisin kyllä ehkä mieluummin tämän. Ja sit toi vaan pitää peittää jollain. Eli sit mä laittaisin sen kyllä tänne. Tehdään näin. Ja se on niinku tää sunnuntain laatikko. Saiskohan sen peitettyä tuolla tavalla? Ainakin. Joo. Suuremmaksi osaksi. Noin. Ja sitten otetaan tuosta valkoinen kynä. Ja peitetään noin. Noniin. Ja samalla itse asiassa korjataan, mutta tänne tuli vähän tosta. Mikä toi on? Tästä viivajutusta. Noin. Aava. New Year's Day. Tästä tänne. Noin. Sitten mietitään, miten me halutaan nää. Täällä on tätä, joten tämä menee tänne. Mutta siis eikö se piti tulla tohon? Voi vitsi. Tää laatikko piti mennä tonne. Tai sit toi tähän ja tää tänne. Tehdään nyt uudestaan pikkujärjestely. Otetaan toi nyt tonne. Pikkujärjestely toi ylös. Noin. Se tulee tuohon. Tämä laatikko nousee. Kyllä.
eikä riko tota. Hyvä. Ja laitetaan se tänne. Noin. Sitten nämä. Täällä on nyt tätä väriä aika paljon. Mä laittaisin ehkä tän tonne. Ja tän tänne sitten. Laitetaan se vähän pinossa. Tossa. Noin. Ja tämä tänne. Noin. Joko tälle löydetään paikka. Katsotaan, menisikö se tänne. Joo. Sitten täällä oli nämä muutama tämmönen pieni. Muutama pieni juttu. Voisin tehdä. Laitetaan tämä vaikka tähän. Ja saan tuonne, että sinne saa jotain. Vaikka se on samaa väriä kuin toi. Katsotaan, miltä se näyttää. Vähän vinossa. Okei. Okay. Mä tähän väliin ehkä laittaisin vähän kultaista washiteippiä. Vähän sinne tänne. Vähän tuomaan sitä jotain. Noin. Joo. Mitäs muuta? Mä voisin täältä ottaa tän. Tää sopii jotenkin tähän. Tosi hyvin. Katsotaan, onko täällä mitään pienempää. Tossa olisi pienempi. Tän voisi laittaa tänne. Otan tuohon alas, niin siihen saa jotain timantteja, jos haluaa, niin tuohon väliin. Otetaan vaikka toi pienempi vielä tänne toiselle puolelle vähän antamaan balanssia. Laitetaan se vaikka tänne. Noin. Sitten. Katsotaan tästä kirjasta. Tässä on vielä muutama timantti, niin otetaan ne. Sieltä itse asiassa vois toi yksi mennä. Ja mä laitan tuohon vähän pienemmän. Katsotaan nää nyt täältä. Noin kolme, mitä siellä vielä on jäljellä. Noin. Nämä voisi olla
laittaa tänne noin pari, sitten siihen jotain pienempää, minne sit laitettais. Tänne. Alas täältä. Toi ja sitten tommonen. Noin. Tänne. Toi. Ja otetaan toi. Minnes muualle? Tarvitaanko timantteja enempää? Nythän meillä on vielä noita... Joku hetkinen. Mä en laittanut tonne ollenkaan. Hyvä mene. Mun piti laittaa sinne. Otetaan toi ja sitten... Onko toi? Ja joku tommonen pienempi lumihiltale. Tohon. Noin. Nyt on timantteja noissa ja tuolla sivussa. Lumihiutaleita. Mä voisin täältä ottaa yhden tämmösen vaaleen. Laittaa sen tohon ja sitten tämmösen tummemman tonne. Tänne mä voisin ottaa näitä lumihiutaleita tähän. Tommonen. Tommonen sitten vielä tämmönen pienempi. Tohon. Ja mä luulen, että mä noi loput laitan sitten, kun mä kirjoitan tähän, et näkee mihin tota tarvii. Täällä on vähän tyhjää, joten... Katsotaan vielä, oliks tässä mitään. Eiks tähän mitään semmoista, mitä olisi voinut käyttää siinä. Toi, mutta siitä pitäisi ihan kokonaan katkaista toi pois. Toi on väärä väristä. Talvi, mutta se ei oikein nyt. Paitsi. Otetaan se. Joo. Talvi, kyllä. Tammikuussa on talvi. Yleensä ainakin. Laitaas toi. Aha. Ja... Mä taas sen näin päin. Siellä nyt näkyy ihan pienet, mutta se nyt ei haittaa. Mun pitää nämä kulmat liimata alas. Näköjään ne repes. Noniin. Okei. Joo. Tää on nyt valmis. Mä katon noita lisää sitten tänne, jos tarvii, kun mä kirjoitan. Mutta kiitos, jos kattelit tänne asti.
Ja oikein hyvää uutta vuotta ja nähdään taas. Moikka!